hirvee. Ammatun läskön. Maistamassa täällä nyt Boltsin rinkulaa. Siinä on makuna sourusreami. Kaurarengas. En ole kyllä koskaan tykännyt näistä mistään kuratuotteista. Vähän epäilys on kyllä tätäkin kohtaan. Ihan pieruuta haisi. Tämmönen, mikä onkin vähän tämmönen isohkon peräreijän näköinen. No, kokeillaan maistaa. Kovia. Mä täällä kyllä sourria minä hirveästi saa irti. Paha kuramakuvaa. Mä en näitä tuotteita tämmösiä oikein ymmärrä. Miksi? Nämäkin pitäisi olla jonkun mielestä hyviä. Saa kyllä aika perversi makuaisesti olla, jos tämmöistä herkulismaa pitää. Ei paljon hymyänyt irtoa, kun tämmöistä joutuu syödä. En syö edes yhtä rinkulaa loppuun. No, sanotaanko, että pysyy sisällä, niin ainakaan arvonnat 0.5/5. Mutta en kyllä suorittele kellekään. Pysykää erossa noista poltsituotteista, ne on pahoja. Mutta jotta ruoka ei olisi liian hervelistä, niin otetaan vähän punaista maitoa. Oi. Tikipä se. Hyp. Noin. Hyvät päivät kaikille. Se on morjes.